Morjesta! Tervetuloa meikäläisen autotalliin seuraamaan Meslan rakentelua. Ja tosiaan tässä jaksossa olisi hiukan tarkoitus rakennella graafista käyttöliittymää tuohon Raspberry Pin ympärille, joka sitten ympättäisi tuohon mittaristoon. Ja aikaisempaa kokemusta semmoisen tekemisestä meikäläiselle ei ole, joten joudutaan lähteä ihan puhtaalta pöydältä ja toivotaan, että videon lopussa olisi jotain näytettävää, mutta eiköhän. Ja sitten toisekseen, niin mulla saapui tämmönen DC-DC-muunin, millä 12 volttia muutetaan 5 volttiin, niin saadaan täällä pyöritettyä hyvin meidän Raspberry Pi ajotietokonetta, mikä on auton päätietokone siitä, joka pyörittää noita kaikkia järjestelmiä. Yes. Ja tällä hetkellä meikällä on toi auto nosturilla. Ihan sen takia, koska mä ajattelin, että mä olisin nämä HV-kaapelit. Eli nämä tulee nyt sitten Teslan taka- ja etumoottoreilta. Ja nämä pitäisi kytkeä jonkunnäköiseen boksiin, missä sitten yhdistetään akkua ja laturia ynnä muuta. Mutta nämä kaapelit on sen verran lyhkäiset, että ne yltää just tähän kardaanitunnelille. Samoin tämä etumoottorin kaapelisarja. Ja näissähän Teslan kaapeleissa on se hauska, että näistä löytyy sulakkeet sisältä. Ne on suojattu tuommoisella metallikotelolla ja sitten siellä on vielä semmoinen muoviboksi sen sulakkeen ympärillä. Ja ne on ihan samanlaiset kummatkin ja ne pitäisi jotenkin saada integroitua tonne kytkentäkotelon sisälle. En haluaisi noita lähteä meinaan poistamaan, kun ne on alkuperäisasennukset, niin ne on myös sen mukaiset. Oletettavasti laadukkaat. Mut joo, mä luulen, että mä alan tohon nypräilee jossain kohtaa semmoista kytkentälaatikkoa. Täällä olisi vielä kivasti M8 pulteille reikiä, niin saataisiin se boksi tavallaan tähän kardaanitunneliin paikoilleen. Toki tää on vähän veemäinen paikka alkaa kytkeä mitään, mut eihän ne tarvi kun kerran kytkeä, niin sen puoleen ne olisi sit siellä valmiina. Ja tosiaan, jos me kurkataan vähän täältä, niin siellä on Tesla Model S:n apurunkoa, tukivarsia, ohjausakselia. Sitten kun mennään tästä taaksepäin, niin tullaan takamoottorille ja se on siellä Tesla Model S:n apurungossa kivasti kiinni. Tuossa näkyy noi tornit, mitkä on tehty tuohon runkopalkkiin, mihin tulee sitten tuo apurunko kiinni. Ja sitten taaemmat kiinnikkeet menee tuolla tavalla. Ja seuraavaksi otetaan tuo auto tuolta hiukan alemmas, että päästään sinne kyytiin. Kytketään tää DC-DC-muunin kiinni sinne ja laitetaan auto niin sanotusti käyntiin ja katsotaan miten sieltä järjestelmät heräilee ylös. Eli sieltä pitäisi nyt näyttöjen lähteä päälle, ohjaustehostimen lähteä päälle, jarrutehostimen lähteä päälle, peilikamerat, niiden näytöt lähtee päälle. Eli se käynnistyy se auto muuten, paitsi että korkeajännitepiuhat on tossa, niin se ei, totta kai moottorit ei saa sit sitä käyttöjännitettä. Mut ei kai, otetaan autoa vähän alaspäin ja aletaan hääräämään. Aloitetaan sillä tavalla, että tehdään näihin liittimet, koska tää tulee auton runkoon kiinni, että tää pysyy viileänä. Me laitetaan inputtipuolelle uros ja outputtipuolelle naaras. Ja me tehdään se sen takia, että meillä tulee niin sanottu pokajoke. Eli me ei voida kytkeä väärin tätä, sit kun me kytketään tää autoon kiinni. Koska jos kummassakin olisi samat liittimet, niin mehän voitaisiin laittaa inputti ja outputti ristiin. Ja se tarkoittaisi sit sitä, että meidän vehkeet mitä luultavimmin palaisi poroksi käyttökelvottomiksi. Joten muistakaa aina kun teette johtoja, johtosarjoja, niin koittakaa tehdä ne sillä tavalla, ettei siinä pääse käymään semmoista virhettä, että ne vois vahingossa kytkeä väärin. Lukko palaa tonne paikoilleen. Kas näin. Ja siinä meillä olisi nyt sitten USB-C piuha valmiina. Ja se menee tähän näin. No niin, nyt olisi ilta jos toinenkin vierähtänyt tässä, kun on viritellyt tätä
käyttöliittymää tuohon mittaristoon ja ei se ollut ihan niin helppoa mitä mä ajattelin ja mä nyt hiukan vedän yhteen tässä, kerron, että mitä mä oon joutunut tekemään ja miten tähän on päädytty. Eli ihan ekana tsekkailin netistä, että millaisia siistejä graafisia käyttöliittymiä on mittaristoille ja päädyin, että joku tämän tyylinen voisi olla ihan siisti. Tämmöinen kohtuu yksinkertainen, mutta silti kohtalaisen moderni. Joten siitä sitten aloin tekemään noita ikoneja, eli kaikki kuvia, kuvakkeita, mitä tarvitaan tuossa käyttöliittymässä. Ja mä käytin siihen tämmöistä Corelin Paintshop Prota. Eli siellä on vähän akun vikaa, moottorin vikaa, sitten on pitkien valojen kuvaketta, vasemmalla vilkkua ja lyhkäisten valojen kuvaketta ja oikealle vilkkuu ja sitten on näitä lämpötilakuvakkeita näille moottoreille ja akulle ynnä muuta. Ja sitten myöskin toi Meslan logo. Alright. Noi kun oli hahmottunut tuossa jonkunnäköisiksi, niin sitten aloin työstämään koodintynkää ja ihan Notepad++ ja sitten rakensin koodin ja testasin miltä näyttää ja ihan rivi kerrallaan. Hiukan piti käyttää tekoälyä hyödyksi jossain tämmöisissä piirtofunktioissa ja esimerkiksi tämä vetosuhteen säätö, niin tässä käytiin jonkun verran tekoälyä hyödyksi ja pakko sanoa, että tämmöinen copy-paste-koodarikin ja mikä ei ole ennen tämmöistä käyttöliittymää tehnyt, niin se tekoäly pystyy selittämään, että mistä tapahtuu mikäkin ja mikä vaikuttaa mihinkin, niin oli jotenkin ihan jees tehdä sen kanssa. Tosiaan mulla on, tässä on nyt se mittariston koodi ja se on 925 riviä ja sitten on keskikonsolin koodi, joka on sitten 415 riviä. Ja nyt tehdään silleen, että mä oon ne tallentanut tonne tikulle, niin heitetään tikku kiinni raspiin ja katsotaan mitä me saadaan nyt sitten näkymään. Ne olisi nyt kopioitu tänne hakemistoihin ja mä avasin 2 terminaalia tuohon ja katsotaan, että käynnistyykö. Okei. Eli tässä olisi nyt sitten keskikonsolin näyttö tällä hetkellä. Tämä tulee skaalautumaan siihen pienempään näyttöön toivottavasti hyvin. Tästä pystyy säätämään vetosuhteen ja niin kuin tuolla taustalla näkyy, niin se lähettää CAN-viestiä väylälle ja tiettyä arvoa. Tuohon tulee näkymään sitten nopeus ja tuossa näkyy vaihteen valitsin, että mikä vaihde on päällä. Keskikulutus näkyy tuolla, se piirtää tuohon tuommoista Tesla-tyylistä graafia. Sisälämpötilaa, puhaltimen nopeutta, sitten etuikkunoiden ylös, alas laskut ja nostot. Ja tänne toki vielä tulee lisää kaiken näköistä, mutta tässä kohtaa niin hyvin tuommoinen maltillinen ja pelkistetty, ettei ole liikaa sitten kamaa. Heitän tän tähän alas ja katsotaan sitten miltä se päämittaristo näyttää. Eli siihen tulee tuonne Meslan logo ja siellä on sinistä ja oranssia pääväreinä. Eli siinä on nyt todella simppeli leiska nopeusnäyttö. Sitten on tehonäyttö, siinä on myös regenerointi mukana, eli tämä muuttuu vihreäksi siinä kohtaa, kun arvot menee siihen suuntaan, että aletaan regeneroimaan akkuun päin. Tavallaanhan tämä on nyt väärin tämä lukema. Eli silloin kun se regeneroi, niin se on tavallaan plussaa akkuun päin ja nyt kun kulutetaan, niin se on miinusta akusta poispäin, mutta jotenkin se on omaan mieleen loogisempi näin päin. Jarrun, kaasun asento näkyy tossa. Se on oikeastaan sitä varten, että on kivempi kuvata jotain videoita jatkossa, jos käy vaikka radalla ajamassa, niin siitä näkee sitten näytöltä, että milloin painetaan jarrua ja milloin kaasua. Sitten on trippi ja kokonaismittaristo
mittarilukema, akuvaraus ja range paljon jäljellä. Nämä arvot tulee kaikki kanväylältä sitten, että tämä mittari vaan näyttää sitten noin. Yläreunassa on kuvakkeet vilkuille, pitkille valoille ja lyhkäisille valoille. Tuossa näkyy ajotila, onko se normaali vai sportti, ja sitten siinä näkyy vaihteen valitsin. Ja alareunassa näkyy lämpötilat akulle, etumoottorille ja takamoottorille sekä sitten ulkolämpötila. Ja tarkimmat ehkä jo huomaskin, niin totta kai täytyy vähän kääntää kameraa, että näkyy, mutta tähän kohtaan pitäisi ilmestyä pian moottorin ja akun vikavalot, tai vikakuvakkeet oikeastaan. Siellä vilahti. Noniin, siitä saatiin akun vika päälle. Mä luulen, että käydään tuolla autossa vähän katsomassa, miltä ne siellä näyttää ja niin mietitään sitten korjauksia. No niin, sitten pistetään noin tonne. Tässä on sellainen pikku päivitys, että hetki pohjas, niin se alkaa vilkkumaan, joka tarkoittaa sitä, että virrat on päällä, mutta auto ei ole vielä ajotilassa. Ja sitten kun pidetään hetken aikaa lisää, niin auto lähtee käyntiin ja sitten se palaa staattisesti. Eli nyt meillä toimii ohjaustehostin, meillä on peilikamerat päällä ja meillä on jostain syystä toinen näyttö pimeänä, mutta se on varmaan ihan normaalia tässä kohtaa. Okei, eli niin kuin näkyy, niin toi mittaristo softa skaalautuu tuohon todella hyvin. Ja tätä keskikonsolin skaalautumista mä en saanut pelittää ollenkaan, niin mä käyn hiukan muuttamassa tuota koodia tossa ja mä käyn tekemässä tosta keskikonsolin softasta nyt tai koodista identtisen mitä toi mittariston on. Mulla oli siinä 2 eri tapaa käytössä ja niin tää oikeanpuolimmainen ei nyt ollut ihan semmonen fiksu niin sanotusti, että toi vasen pelittää oikein nätisti, niin käydään muokkaamassa se ja sit koitetaan uudestaan, mutta niin tää on hidasta, tää on ärsyttävää, todella ärsyttävää. Noniin, eli nyt mä fiksasin tämän samalla tyylillä kuin tuo toinenkin on. Eli pohjaresoluution toimilla on tehty 2000 x 800 ja nyt se sit skaalataan tohon käytettävään kokoon, että tässä ei nyt määritelty mitään, että mikä se lopullinen on. Tuossa on vaan määritelty se, mistä se lähtee ja siinä pidetään se kuvasuhde sitten oikeana. Alright, käydään katsomassa, miltä se nyt näyttää. Sitten lyödään toi tikku kiinni taas tänne raspiin. Ja otetaan tuolta. Ja sitten meitsi kopsaa sen sieltä. Yliajetaan ja katsotaan mitä nyt tapahtuu. Sitten me blokataan se oikeaan ikkunaan. Toho. Ja ei juma. Näin vielä toimi, mutta niitä ei tarvikaan toimii. Tsekatkaa tää. Tää on ihan sairas. Ei tosiaan ole ihan heti uskoisi, että viime viikon perjantaina ei tällä pojalla ollut minkäänlaista hajua, miten tämmönen edes tehdään. Ja juman suika. Siinä pyörii demo 2 14-tuumaisella 4K-näytöllä. Aika jees. Ja niin kuin ehkä saattaa aistia nähdä meiläisen naamasta, niin ihan saakelin tyytyväinen. Ja nyt muutamia pieniä bugikorjauksia. Täytyy kytkeä kanveella jossain kohtaa kiinni, että saadaan oikeat arvot tuolta invertereiltä ja kaikilta muilta ohjainlaitteilta talteen. Ja automaattikäynnistys tohon vielä noille ohjelmille ja ei muuta kuin kovaa ajoa. Mutta hei, jos jaksoit katsoa näin pitkälle, kiitos todella paljon. Ja tässä kohtaa kannattaa ehdottomasti laittaa kanava seurantaa, koska niin kuin sanoin jo viimeksi, niin hommat menee vaan mielenkiintoisempaa suuntaa. Ja kohta me päästään vetää kylkimyyryä tämän Meslan kanssa tonne ensilumille. Joten stay tuned ja nähdään seuraavassa jaksossa. Se on moro!